uusia kavereita siellä. Moi. Siinä on Satu sohvalla taas ollaan. Kun neiti Tikkari on yksinäinen, hän tankkaa vankan autonsa ja lähtee matkaan. Hän ajelee sinne ja tänne ja kyytiin hyppää kaikenlaista ihmeellistä väkeä. Mutta keitä? Otetaan siitä selvää, siispä hyppää kyytiin. Kun neiti Tikkari on yksinäinen, hän autonsa vankan tankkaa. Eräänä päivänä hän ajeli joelle. Viime hetkessä väisti ankkaa. Hauskaa, sanoi neiti Tikkari. Yksin ei huvita ajella. Mutta eläimet ovat kivoja. Katsotaan, jos kyytiin löytyisi vielä muutama. Pikku ankka sanoi. Quack, quack. Quack, quack. Ja auto sanoi. Tuut, tuut, tuut. Tuut, tuut, tuut. He ajoivat paikkaan mukavampaan, söivät eväät ja muut ja mukaansa matkalle ottivat lampaan. Ankka sanoi. Quack, quack. Lammas sanoi. Neiti Tikkari sanoi. Jännittävää. Ja ajoi kohti hiiren koloa. Sieltä sisään hyppäsi kaksi noloa hiiripoloa. Niin he jatkoivat matkaa. Quack, quack. Ja neiti Tikkari kysyi. Mitäs me sitten tehdään? Hiiret pyysivät navettaan. Ja siellä he törmäsivät lehmään. Lehmä sanoi. Ammuu! Ammuu! Eläintarha kutsuu! Neiti Tikkari naurahti. Vielä kenguru mukaan mahtuu ja yksi oikein korkea kirahvi. Kirahvi Raukalla oli koti ikävä ja se kaipasi aurinkoa kovasti, joten neiti Tikkari ajoi Afrikkaan ja tielle astui puhveli. Puhveli murahti. Moi! Sorkkia särkee. Kyyti olisi lepoa. Neiti Tikkari vastasi. Sisään vaan. Mutta katsokaas tuota valtavaa virtahepoa. Virtahepo huokasi. Olisi ihana ajella, mutta kun mä olen aika lihava. Neiti Tikkari sanoi. Höpsis! Hyppää kyytiin vaan. Ja sitten hän ajoi Intiaan. Olkaa kiltit, tiivistäkää. Emme voi, panivat eläimet hanttiin. Neiti Tikkari huusi. Tähän autoon ei mahdu enää yksikään. Siinä samassa se tömähti. Elefanttiin. Silloin tuli paikalle tiikeri. Ja se irvisti tiikerin hampaillaan. Se tiikerin kitansa avasi ja karjaisi. Sisään vaan! Sinä tuhma poika, neiti Tikkari sanoi. Hän tiikerin perään autollaan ajoi, sillä tiikerin vatsassa oli yksi elefantti, yksi virtahepo, yksi kirahvi, yksi puhveli, yksi kenguru, yksi lehmä, kaksi pientä hiirtä, yksi lammas, yksi ankka. Sitten tiikerille tuli hikka. Ja
ne pullahtivat ulos yksi kerrallaan. Neiti Tikkari kysyi, oliko teillä kamalaa? Mutta eläimet vastasivat. Ei, se oli mukavaa. Niinpä seuraavana aamuna, vaikka oli alkanut sataa, neiti Tikkari lähti ajamaan. Ja kaikki hyppäsivät kyytiin uudestaan. Kuinka monta eläintä neiti Tikkari löysikään? Aloita vielä kerran alusta ja lasken ne kaikki.